tässä se kävi se poistamassa se. Niin. Mutta onko täällä? Voi kysellä. Mutta sitten ensi viikolla. Sit sä et saa mennä uimaan. Jos se tulehtuu, niin mitäs sit? No kysy, haluatko sä kysyä? Hello. Hello. Please ring for how much cost about? Näytä mihin se on. Which one? This. Okay, it's 30 euros. 30, including this? Yeah, including the jewelry, but not a ring. In the first time, don't do the ring. Oh, yeah. Only this small. Stud. Yeah. Is that okay if do now because we leave after 1 week? Actually, because I know possible to go to the sea. And on okay. The beach and something like that. You know, if you are going to the beach, yeah. You know, the sand and the wind. It's kind of some infection. Yeah. Okay, maybe the last, before. Yeah. The last day. Yes. Yeah. Okay. It's gonna be bad. Because we always want to go to the beach. Yeah. Okay. Okay. Thank you. Okay. We come back. Okay. Okay. Thank you. Jo paljon. 35. Sinä mä. No. Ei. Mikä se oli hinta? 35 euroa. 35. Sit sä saat itse ostaa sitten ton korun sit joskus, kun se paranee. Niin se ensimmäinen. Mä en tiedä miten tuolta pääsee. Tuolla se tori, mutta... Hei! Varo. Mä haluan ottaa paljon maksaa bensa täällä. Tuolla on Mercadilla.
Mä en tiedä miten sieltä pääsee. Käydään katsoa, pääseekö tätä miten. Täällä on ihan hyviä kauppoja, kato täällä Politsesissa. Tässä menee tää junarata. Onks täällä jotain alikulkusiltaa? Eiks me mennä sinne torille? Torille. Mutta ei me katsota, kun ne figuurit ja lähdetään pois. Tässä tää juna-asema, mutta mites tätä pääsee? Pääseekö täältä? Pääseekö täältä tuonne toiselle puolelle? Mä en ihan varma. Missä se asema sitten on? Tämähän siis. No. Mä täällä uutta tavaraa nyt. No. Tää kirppu tuli. Yeah.
Ei tää nyt Kirpputorilta näytä. Tää täällä on Kirpputori ja vaatteet. Tossa on noita. Missä se oli niitä viimeksi? Figuuri. On tää Kirpputori. Olisiko tuolla? Täällä ne on varmaan. No me katsoa. Onko mitään? Mennään tuo toiseen. Kaksi jättä mennä siellä. Sitten oli golfpallo ja hyvä laatuisia. Varu. Lähtenyt keskellä, täällä vaan lähtenyt. ¿Eran esos? De arena, sí. No, va, la arena va aquí, ¿no? Creo que lo voy a hacer. Cinco para mí, gracias. ¿Qué se hace? ¿De qué va a ¿Tú me Nämä on kympi. Tossahan tuokin. Se on väärän värinen. Mitä? Väärän värinen. Lo que pasa es que yo de aquí vale 4 euros.
Por eso. Esta bolsita trae 24 y valen 6 euros. No son de porque es muy chiquito. Coca-Cola, cerveza. ¿Qué Ya le van a hacer las cosas, ya le van a hacer las cosas.